No niin, hetki meni, että saatiin striimilähetys aktivoitua. Kaikki 1000 seuraajat ovat nyt sitten valmiina seuraamaan meidän valtuuston lokakuista kokousta. Tervetuloa valtuuston kokoukseen. Mennään järjestyksessä eteenpäin ja otetaan ensin pykälä 106, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Todetaan kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus eli läsnäolijat. Ja läsnä 51 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet seuraavat valtuutetut: Ilari van der Steen, Noora Järvikangas, Riku Pirinen ja Sami Ristiniemi, ja heidän tilalleen kutsuttu seuraavat varavaltuutetut: Susanna Blomberg, Sami Kirjavainen, Milla Tuomela ja Matti Koski. Todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Ja siirrytään pykälään 107, pöytäkirjan tarkastajat. Vuorossa ovat valtuutetut Alisa Hyytiäinen ja Tommi Iivonen. Käykö Alisalle? Tommi, kummatkin nyökyttelevät, joten heidät valitaan pöytäkirjan tarkastajiksi ja pykälä loppuun käsitelty. Ja ennen kuin mennään listan asioihin eteenpäin, niin toivotan myös Kotkan Lyseon opiskelijat tervetulleeksi siellä parvella Ollin johdolla sekä nuorisovaltuuston edustajat. Tervetuloa. Pykälä 108, käsittelyjärjestys. Ehdotus on, että hyväksytään listan mukaisena. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten hyväksytään listan mukaisena. Seuraavaksi pykälä 109, kaupunginjohtajan viran täyttäminen. Ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää, että kaupunginjohtajaksi valitaan 1.5.2025 alkaen yhteiskuntatieteiden maisteri Esa Sirviö. Ja ennen kuin avaan keskustelun, niin voin kevennyksenä sanoa, että Esa on varmuudella jäävännyt itsensä ja on tällä hetkellä lomalla. Mutta nyt avaan keskustelun. Ei puheenvuoropyyntöjä, joten yksimielisesti hyväksymme Esan jatkokaudelle. Onnea Esa, jos seuraat lähetystä. Ja seuraavaksi pykälä 110. Puitesopimus työvoimakoulutuksen, kotoutumiskoulutuksen ja työllisyyttä edistävien valmennusten järjestämisestä. Ja ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteenä olevan puitesopimuksen ja avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö Johanna Hasu. Johanna, ole hyvä. Jäävään itseni. Okei. Perustelut oli? Perustelu oli se, että on yhteisöjä. Johanna jäävää itsensä. Onko muita puheenvuoropyyntöjä? Ei ole, joten päätän keskustelun tähän. Johanna, tule takaisin. Ja seuraava pykälä 110. Toimenpideohjelma nuoriso- ja jengirikollisuuden ehkäisemiseksi ja torjumiseksi vuosille 2024-2027. Opetusministeriö on tässä takana. Ja ehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee asian tiedoksi. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö valtuutettu Klami. Ole hyvä, Arttu-Petteri. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja muut läsnäolijat. Nuoriso- ja jengirikollisuuden ehkäiseminen on keskeinen haaste ja urheiluseurat sekä harrastustoiminta ovat tässä myös tärkeässä roolissa. Kun nuori osallistuu urheiluseuran toimintaan, hän viettää aikaa turvallisessa ja rakentavassa ympäristössä poissa kadun ja väärien vaikutteiden houkutuksista. Harrastukset tarjoavat paitsi liikuntaa,
myös yhteenkuuluvuutta, tukea ja ohjausta, jotka kaikki ovat keskeisiä nuorten kasvulle ja kehitykselle. Kaupunkimme voi merkittävästi tukea näitä toimia varmistamalla, että harrastusmahdollisuuksia on riittävästi ja että jokaisella nuorella on mahdollisuus osallistua. Esimerkiksi me valtuutetut voimme tukea tätä siten, että jatkossakin junioreiden harjoitusvuorot ovat maksuttomia Kotkan kaupungin liikuntapalveluiden hallinnoimissa tiloissa. Kiitos. Kiitos Arttu-Petteri. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Sipakov. Samuli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Muut läsnäolijat. Sanon nyt taas aika suoraan niin kuin yleensä sanon. Vaikka meillä olisi minkälaisia toimenpideohjelmia tai työryhmiä tai valtuustoja tai kaiken näköisiä johtokuntia tästä asiasta keskustelemassa, niin ikävä kyllä, kun se ei enää auta. Vuonna 2015 kuuluin poliisin valtakunnalliseen tällaiseen TP-valmiusryhmään ja sain komennuksen Tornioon perustamaan järjestelykeskusta. Mun piti olla sillä viikko, niin oli lähes puoli vuotta. Semmoisen 2 metriä leveän OV-metallikynnyksen ylilaskin vajaa 17 000 henkilöä yksitellen sisään. Profiloin sitä porukkaa siinä yksitellen Supo ja KRPn kanssa. Sieltä kun lähdin aamuyöllä aina työvuoron jälkeen sitten hotellille 2-3 tunniksi nukkumaan, niin Tornion väestörakenne oli muuttunut. Jopa minua pelotti kävellä siellä kadulla se 200 metriä hotellille. Mulla oli kuitenkin ase vyöllä ja olen ulkomaalaistaustainen ja tummaihoinen. Meillä ei oikein enää auta se, että me puhutaan, me keskustellaan. Meidän olisi pitänyt silloin ottaa se pää pensaasta ja vaihtaa silmien väri. Ne on ollut liian siniset. Tässä toimenpideohjelmassa on 43 eri kohtaa. Kaikki tarvitsisi rahaa. Paitsi tuo viimeinen kohta. Tai 43 toimenpidettä ja sitten tuossa on 9 eri kohtaa, eli tuo viimeinen, missä sanotaan, että hyödynnetään tutkimustietoa. Näitä asioita on tutkittu, mutta kun se ei oikein enää riitä. Monet poliisipomot ympäri Suomen ovat sanoneet, että järjestäytynyt rikollisuus kasvaa, kansainvälistyy ja kovenee. Ja jo 10 vuotta me oltiin ihan siinä hilkulla. Meillä on vastaava malli Tanskasta, jossa aikoinaan hymähdettiin tälle. Ei naureta enää. Kiitos. Kiitos Samuli. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Lopperi. Jukka, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tässä yhteydessä lainaan huomattavasti viisaampaa Sixten Korkmania, hänen kirjansa Talous ja humanismi, pari lausetta sieltä liittyen kyseiseen asiaan. Tasa-arvo on tärkeä myös välineellisesti, koska pitkälle menemä eriarvoisuus vaikuttaa kielteisesti talouden ja yhteiskunnan toimintaan. Eriarvoisuus kasvattaa rikollisuutta ja monenlaisia sosiaalisia ongelmia. Kiitos. Kiitos Jukka. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Eerola. Juho, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kiitos myös kaupunginhallitukselle, että ollaan saatu tämä myöskin tänne valtuustoon käsiteltäväksi. Tämä on oikein hyvä, mutta minä löysin täältä yhden sellaisen lauseen, mitä mä haluaisin tässä esittelytekstissä on, mitä haluaisin tarkistaa vähän, kun tässä sanotaan näin, nyt sitaatti myöskin ilmeisesti joltain itseäni viisaammalta. Eli kotoutumissuunnitelmilla on osoitettu olevan selvä ylisukupolvinen vaikutus, joka näyttäytyy parempana opintomenestyksenä niillä maahanmuuttajien lapsilla, joiden vanhemmille oli tehty kotouttamissuunnitelma verrattuna maahanmuuttajien lapsiin, joiden vanhemmille ei ollut tehty kotouttamissuunnitelmaa. Mä edellisessä elämässäni, edellisen työurani aikana olin nimenomaan tekemisissä näiden kotouttamissuunnitelmien kanssa ja näin miten niitä toteutettiin. Ja niin mun oma käsitys silloin, noin 15 vuotta sitten siis, niin oli se, että se oli nimenomaan päinvastoin, mitä tuossa esittelytekstissä kerrotaan. Eli jos oli tehty se kotouttamissuunnitelma ja näitä, niin heidän menestys oli sitten huonompaa. No nythän tietysti voi olla, että tässä noin 15 vuoden aikana tilanne on kääntynyt
joka olisi ihan toivottava, että näin olisi, että näistä kotouttamissuunnitelmista olisi jotain oikeaa hyötyäkin, mutta me en löytänyt mitään. Me koitin etsiä niin alan julkaisuja ja kirjallisuutta ja näin päin pois, että missä olisi niin jollain lailla tutkimuksella todistettu, että nämä maahanmuuttajat, jotka on näiden kotouttamistoimien kohteena, niin että heidän lapsillaan olisi parempi koulumenestys kuin niillä maahanmuuttajien lapsilla, joiden vanhemmille ei ole tehty. Mutta en löytänyt mitään kirjallisuudesta tähän viittaavaa tai mitään julkaistuja artikkeleita, mutta että mielellään, jos joku muu tähän osaa vastata tai tietää, että näin olisi, niin kyllä korjaan tätä ennakkoluuloista ajatustani. Kiitos. Kiitos Juho. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Heikkilä. Anne, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Varmaan tässä salissa kaikki ihmiset on sitä mieltä, että tämmöistä toimenpideohjelmaa nuoriso- ja jengirikollisuuden ehkäisemiseksi tarvitaan. On todella tärkeää, että tästä keskustellaan, mutta itse tämä toimenpideohjelma niin painottuu hyvin paljon sinne korjaaviin toimenpiteisiin. Ja niin kuin monessa muussakin asiassa, niin semmoiset ennaltaehkäisevät toimenpiteet on niitä huomattavasti parempia. Ja nyt jos ajattelee niin kuin inhimillisesti ja taloudellisesti, niin nämä ennaltaehkäisevät toimenpiteet on korjaavia, järkevämpiä. Ja jos nyt ajatellaan Kotkan kaupunkia, täällä on paljon luotu erilaisia toimenpiteitä, jotka tukee lasten ja nuorten toimintaa. On kouluissa, on varhaiskasvatuksessa ja muualla, mutta että itse näkisin myös sen, että meidän pitää ylläpitää näitä meidän hyviä varhaiskasvatuksen ja opetuksen toimintoja. Me ollaan hirveän hyvä osasia, ketkä istutaan täällä, mutta meillä on täällä Kotkan kaupungissa hyvin paljon perheitä, jossa lapset ei saa arkena edes yhtä lämmintä ateriaa, jollei ole siellä päiväkodissa tai koulussa, jossa he sitä ruokaa saavat. Ja me tiedetään se, että koulussa esimerkiksi maanantai-aamuisin menee paljon enemmän ruokaa kuin muina viikonpäivinä, johtuen siitä, että viikonloppuisin ei ole lapset saanut ruokaa. Ja kyllä niin kuin mun mielestä se, että sillä lapsella ja nuorella on joku aikuinen, joka tukee, joka integroi hänet siihen ympäröivään yhteiskuntaan, niin on ihan äärimmäisen tärkeä. Ja tässä varsin tärkeää, koska jos se lapsi joutuu sinne syrjäytyneeksi tai hänellä ei ole sitä vaikka harrastusta tai muuta, niin sitten se on vaikeaa sen jälkeen ja sitten me joudutaan käyttämään näitä korjaavia toimenpiteitä. Et jotenkin niin kuin haluaisin painottaa sitä, että me ei täällä valtuustosalissa unoheta myöskään niitä lapsia ja nuoria, jotka ovat vaarassa pudota tänne. Kiitos. Kiitos Anne. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Almgren. Mikko, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät kuulijat. Ja kiitos muuten tuonne vasemmalle Antti Hyryläiselle, joka ehdotit kaupungin hallitukselle, että annetaanhan tämä nyt valtuustellekin tiedoksi. Maailman onnellisen maa Suomi ei voikaan niin hyvin kuin on luultu. Ja pääministeri Orpon hallituksen ohjelma nuoriso- ja jengirikollisuuden lisääntymisestä tunnistetaan vakavaksi ongelmaksi. Ei tämä ole vain tämän hallituksen, kyllä tämä on monen hallituksen asia ja tilanne on pahentunut, niin kuin valtuutettu Sibakov antoi myös ymmärtää, se varmasti pitää myös paikkaansa. Ja selityksessä sanotaan, että rikokset keskittyvät pienelle ryhmälle nuoria. Ja on paljon sellaisia nuoria, jotka voivat hyvin, mutta nämä pienryhmä tekee toistuvasti vakavia rikoksia. Nuoriso- ja jengirikollisuus on ollut huolenaiheena myös monissa länsimaissa. Mitä tehdä? Toivottavasti tämä ohjelma nyt sitten auttaa, ja tässä on niin monta tekijää ja näkökulmaa ja auttajaa nyt sitten yhdistetty. Toivotaan, että saadaan hyvää aikaiseksi. Poliisia ja yhteiskunnan muita apuja toivotaan siihen laajasti. Ja meidän yhteiskunnassa on ollut semmoinen yksi virhe, jossa esimerkiksi maahanmuuttajat annetaan laajalla rintamalla muuttaa toisiaan lähekkäin. Ja näin usein sitten etenkin maahanmuuttajaäidit ovat jääneet valitettavan usein sitä vaille sitä hyvää suomen kielen taitoa ja tämän kulttuurin elämisen taitoja. Toinen ongelmallinen asia on julkisessa keskustelussa ensimmäisen, toisen ja kolmannen polven maahanmuuttajat. Aina puhutaan näin näistä sukupolvista, että ensimmäisen polven jälkeen jo pitäisi alkaa puhua ihan suomalaisista ihmisistä maahanmuuttajien osalta. Loistava ajatus on, että kaikilla nuorilla tulee mahdollisuus saada ohjausta, tietoa
on niin kuin kulttuuri, liikunta, nuorisoteatterit, tanssiryhmät, bändit, kuvataideryhmät, kirjallisuus, eikä kannata unohtaa myöskään kolmatta sektoria ja seurakuntien osuutta tässä. No, Kotkan kouluissa on käytössä kaikille yhteen NS-Kotkan malli kiusaamisen, häirinnän, väkivallan, rikosten ja rikollisten tekojen ennaltaehkäisemiseksi ja niihin puuttumiseksi. Ja se on hieno asia, mutta miten me sitä sitten toteutamme, onkin vaikeampi rasti, mistä saadaan ne resurssit ja välineet. Ja ehdotankin, että Kotkan kouluihin 6. luokasta ylöspäin tulisi jollain frekvenssille kaikille ihan yläaste- ja jopa lukioikäisille sopivia asiantuntijoita kertomaan nuorisorikollisuuden ja sen polun valitsemisen vaaroista sekä ongelmista ja tämmöisiä kokemusasiantuntijoita myös. Kiitos. Kiitos Mikko, ja koska Samulin nimi mainittiin, niin sallin lyhyen repliikkipuheenvuoron. Kiitos Mikko. Kun tulin tänne Kotkaan poliisiksi vuonna 2008, oli jo sitä ennen Pasilassa Helsingissä 2007, on 7 kuukautta. Sen jälkeen Suomen jengikartta on muuttunut dramaattisesti. Ennen oli skiniporukoita, liivijengiä, he pitivät jonkun ravintolan ovea hallussa ja hoitivat sen homman hyvin. Tällä hetkellä täällä on suurin osa näistä niin sanotuista rikollisjengistä ja niin sanotuista katujengeistä maahanmuuttajataustaisten nuorten miesten ylläpitämiä, ikävä kyllä. Ja siihen ikävä kyllä ei auta mikään muu kuin kova käsi ja valvonta. Siihen aikaan, kun minä aloitin täällä poliisihommat, täällä oli parhaimmillaan viikonloppuyönä jopa 8 poliisipartiota. Tällä hetkellä pahin on se, että täällä on 1,5 poliisipartiota. Kiitos. Kiitos Samuli. Jatketaan puheenvuoropyynnöillä. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Hyviä puheenvuoroja taas sinänsä tästä 43 hyvästä toimenpiteestä, joita tässä ohjelmassa on esitelty, niin on kuitenkin monet sellaisia, joita me kunnassa emme suoraan pysty päättämään, vaikka poliisien määrää tai oikeuslaitoksen resursseja, että vaikka ne varmasti tervetulleita resurssillisia olisivatkin, niin täällä emme voi muuta kuin heittää toiveita sitten valtakunnan tasolle. Mutta siellähän on sitten kunnan vastuulle kuuluvia asioita, joissa on kyllä tätä valtuutettu Heikkilänkin peräänkuuluttamaa ennaltaehkäisyä, että siellä nämä varhaisen vaiheen tuki lapsille, nuorille ja perheille on sellaisia toimenpiteitä, joilla varmasti ennaltaehkäistäisiin ja ennaltaehkäistään, sama kuin äsken mainittu kiusaamisen ehkäiseminen. Meillä on ollut viime aikoina sen uutisissa useimmiten nämä jengit nähty vain suurten kaupunkien, siis Suomen mittakaavassa suurten kaupunkien, niin kuin pääkaupunkiseudun ongelmana, mutta valitettavasti täällä meillä Kotkassakin on tällaista ikään kuin suurkaupunkien kulttuurin mukaista jengikehitystä nykyisin havaittavissa, ja se on äärimmäisen huolestuttavaa. Mutta se, että täällä jengit koostuisivat vaan jostain maahanmuuttajataustaisesta tai muusta, niin on aika omituista. Kyllä kaikki jengikehitys sitten oikeastaan missä tahansa maailmaa ollaan, niin aika semmoinen yksi yhdistävä tekijä on, että jonkunlainen turhautuminen, tulevaisuudettomuus ja sellainen ehkä heikommista oloista ollaan tultu, ei oikein ole taloudellista varmuutta, ei tulevaisuutta ja sitten sitä turvaa haetaan sieltä jengistä. On se jengi sitten liivijengi tai mikä tahansa muukaan jengi. Ja sinänsä niin kuin se ei kyllä ole tälle mitenkään ehkä etnisesti jaoteltavissa, ellei sitten ole niin, että maahanmuuttajataustaisilla on yksinkertaisesti niin hankalat olosuhteet ja lähtökohdat, että he helpommin sinne jengeihin liittyvät ja löytävät sieltä sen paikkansa. Eli kyllä se tuki sinne perheille, nuorille, lapsille, se on se, jolla sitä saataisiin ehkäistyä, sitä jengiytymistä. Ja silloin tulee ne valtuutettu Sibakovinkin toivomat resurssit vastaan, ja siinä meillä kunnassa poliitikkoina on mahdollisuus tehdä niitä arvovalintoja ja ohjata sinne enemmän resursseja. Kohta tulee talousarviokokous ja siellä voi taas tehdä sellaisia avauksia, että millä niitä lapsiperheiden, nuorten palveluiden resursseja lisättäisiin. Kiitos.
Repliikkipuheenvuoron pituus siis maksimissaan 1 minuutti, mutta anna palaa Samuli. Kyllä anna. Toimenpideohjelmasta eräs ote. Huhtikuun 24 tilannekuvan mukaan Suomen poliisi on tunnistanut noin 10 katujengiksi luokiteltua ryhmää. Näihin ryhmiin on yhdistetty kaikkiaan noin 350 henkilöä, joista noin 150 on poliisin arvion mukaan ryhmien keskeisiä henkilöitä tai sen jäseniä. Henkilöt ovat pääasiassa 18-30-vuotiaita ulkomaalaistaustaisia miehiä. Kiitos. Ja jatketaan puheenvuoropyynnöllä. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hasu. Johanna, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, virkamiehet ja muut kuulijat. Nuoriso- ja jengirikollisuus on vakava ja kasvava ongelma, joka koskettaa meitä kaikkia. Hallitus on tunnistanut tämän haasteen ja laatinut kattavan toimenpideohjelman, joiden avulla pyrimme puuttumaan ongelmiin, niihin ratkaisuihin hyvin tehokkaasti. Ensinnäkin varhaisen vaiheen tuki on avainasemassa. Mitä aikaisemmin nuoren käytöshäiriöt tunnistetaan ja niihin puututaan, sitä paremmat mahdollisuudet meillä on estää rikoskierteen syntyminen. Tämä vaatii tiivistä yhteistyötä perheiden, koulujen ja viranomaisten kanssa. Toiseksi, nopea puuttuminen rikolliseen käyttäytymiseen on välttämätöntä. Meidän on varmistettava, että nuoret saavat tarvitsemansa tuen ja ohjauksen heti, kun ongelmia ilmenee. Tämä tarkoittaa myös rangaistusten kiristämistä ja rikosvastuun toteutumista, jotta rikollisesta toiminnasta seuraa selkeät ja konkreettiset seuraukset. Kolmanneksi, viranomaisyhteistyön parantaminen on keskeistä. Tiedämme, että tietojen vaihto on ollut vaikeaa, jopa mahdotonta. Tietojen vaihdon helpottaminen ja eri viranomaisten välinen yhteistyö ovat ratkaisevia tekijöitä, jotta voimme puuttua ongelmiin tehokkaasti ja kokonaisvaltaisesti. Tämäkään ei riitä yksinomaan. Kaipaan konkreettisia ja näkyviä toimenpiteitä välittömästi. Kuka ottaa vetovastuun ja millä rahalla, että alkaa tapahtumaan? Näyttää siltä, että me jatkamme toisesta kokouksesta toiseen käsittelemme näitä asioita, mutta vastuuta perään huudan ja haluan, että se tulee näkyväksi ja tekeväksi. Hyvät kuulijat, nuoriso- ja jengirikollisuuden torjunta vaatii siis koko yhteiskunnan panosta. Meidän on tosissaan rakennettava vahva ja välittävä Suomi, jossa jokaisella nuorella on mahdollisuus turvalliseen ja valoisaan tulevaisuuteen. Sanat sekaisin, mutta ei mitään. Kiitos. Kiitos Johanna. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ihan tässä muutama viikko takaperin, ehkä meistä joku muukin oli poliisin päivässä kuuntelemassa poliisin katsausta, jossa käsiteltiin tätä katujengi-asiaa. Ja siinä tosiaan kävi ilmi, että ehkä täällä meidän seudulla se ei ole vielä vakioitunut tai ilmiö, mutta eihän se ole kuin ajan hetki, kun tällainen tapahtuu myös tälle seudulle. Tämä raportti, mikä tässä nyt meillä on ollut luettavana, niin on hyvin monipuolisesti laadittu, mutta sitä poliisin päivän raportointia kun kuuntelin, niin loppuyhteenvetona oli siinä, että se ei ole yksin poliisin tehtävä, vaan siinä hyvin nopeasti poliisi Karvonen lausui, että kunnat, hyvinvointialue, poliisi, muut viranomaiset, mutta myös koti on kasvattaja. Ja ehkä nyt peräänkuulutan sitä, että me ollaan kaikki yhteiskunnallisessa vastuussa myös meidän lapsista ja nuorista kaiken kaikkiaan, ja meidän on syytä puuttua. Enkä lähde nyt edes toistamaan noita, mitä täällä valtuutettu Heikkilä muun muassa toi esille tästä ennaltaehkäisevästä palvelusta. Tänään ihan konkreettisesti törmäsin hyvinvointialueella, kun käytiin läpi talousarvioraamia ja mitä se vaatii, erilaisia toimenpiteitä. Lopputulos oli se, että meillä on vaikeuksia ylipäätänsä niin kunnassa kuin hyvinvointialueella selviytyä lakisääteistä tehtävistä.
Ja nyt meidän täytyisi ehdottomasti pystyä satsaamaan tänne ennaltaehkäiseviin, matalan kynnyksen palveluihin, jotta me pystytään pitämään meidän lapset ja nuoret kunnossa, puhumattakaan ikäihmisistä tai muista heikko-osaisista tai työttömistä. Se, mikä Kymenlaaksossa ja Kaakkois-Suomen poliisissa on onnistunutta toimintaa, on tämä ankkuritoiminta. Ja sitä pitäisi niin ylläpitää ja seurata, että minkälaisia tuloksia sieltä saadaan. Mutta edelleen tässäkin selvityksessä meillä on aika paljon niitä korvaavia tekemisiä, ja sitten meidän pitäisi nimenomaan satsata sinne ennaltaehkäisevää toimintaa. Eli kyllä meidän tarvitsee tehdä yhteistyössä tätä asiaa ja kaikkien kantaa vastuu siitä, että meidän lapset ja nuoret voi hyvin myös tulevaisuudessa. Kiitos Niina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Rauhala. Jouko, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, hyviä painavia puheenvuoroja tärkeän asian tiimoilta. Erityisesti toi viimeinen, minkä valtuutettu Brask puhui, niin tykkäsin kyllä kuulemastani. Ruotsin pääministeri lausui reilu viikko sitten, että jengirikollisen voittaminen vie Ruotsissa 10 vuotta. Tavoitteena on sen selättäminen vuoteen 1932 mennessä. Ja tässä oli perusteena Tanskan ja New Yorkin kokemukset vastaavasta. Kaskon esittelytekstin kohdalla todetaan, että opetustoimi on varmistanut tiedon, ettei poliisilla ole tiedossaan mitään sellaista jengi- ja katurikollisuuteen liittyvää huolta, jolla voisi olla vaikutusta opetustoimen vastuualueella tällä hetkellä. En siis ole painamassa paniikkinappia, mutta tämän asian käsittely kokonaisuudessaan soittaa mun mielessäni kuitenkin hiljaisia hälytyskelloja. Toki tiedän, niin kuin Antti Hyyryläinenkin totesi, että useat toimenpideohjelma-asiat on meillä jo muun muassa koulujen ja nuorisotyön arkea, ja haluan uskoa, että asiaa tultaisiin käsittelemään eri vastuualueilla ainakin jollakin tasolla ilman kehoitteluakin. Mutta siitäkin huolimatta, koska varautuminen on enemmän kuin vain tiedostavaa puhetta ja tiedoksi merkintää, haluaisin, että tästä valtuustosta lähtee selkeä signaali ainakin kaupunkimme opetustoimen ja hyvinvoinnin ja työllisyyden vastuualueille sekä nuorisotyön yksikölle tämän toimenpideohjelman johdetusta käsittelystä henkilöstön kesken. Siis olen hivenen eri mieltä Sipakovin kanssa siitä, etteikö mitään enää voi tehdä. Esitän asiaa kirjattavaksi pöytäkirjaan kokoomus RKP valtuustoryhmän valtuustotoivomuksena, ja sen olen laittanut sinne tiedoksi sinne teille sinne eteen. Kiitos. Kiitos Jouko. Mun täytyy nyt kysyä Samulilta, ootko nyt ihan tosissasi? Okei. Yksi repliikkipuheenvuoro, sen sallin vielä, mutta en sitten enää sen jälkeen. Sitten mennään käytäväkeskusteluihin jo, mutta ole hyvä Samuli. Kiitos puheenjohtaja. Sittenhän voi ottaa puheenvuoro. Täällä on ollut hyviä puheenvuoroja, en sitä sano, ja ennaltaehkäisy, se on ehdottomasti paras ratkaisu. Ja viranomaisten resurssien vahvistaminen, näinhän se menee. Tuossa pari viikkoa sitten Turun Varissuolla, jossa asuu paljon maahanmuuttajataustaisia perheitä, siellä puhutaan kymmeniä, jopa satoja eri kieliä ja murteita, sieltä lopetettiin lähiöpoliisitoiminta. Toivon todellakin, että se käynnistyy uudestaan, jos se ei ole käynnistynyt. Kiitos. Kiitos Samuli, ja edellisen puhujan, eli Jouko Rauhalan toivomus sitten otetaan huomioon. Jatketaan puheenvuoropyynnöllä. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pounds. Michael, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Itse olen tuon harrastustoiminnan niin kuin iso fani, ja se, että me saataisiin nopeasti, jos sieltä tulee niitä maahanmuuttajia ja muuta, saataisiin ne harrastusten pariin, jotta ne integroituu tosi nopeasti. Itse tietysti pallopelien ystävä, niin mä oon nähnyt niin monta esimerkkiä, kuinka ne tulee saman tien johonkin joukkueeseen sisään, ja sitten ne integroituu niin kuin tosi nopeasti, että jotain siinä pallossa on, mikä kiehtoo, että saadaan niin kuin lapset mukaan saman tien. Ja pääsee osaksi joukkuetta, pääsee osaksi siihen niin kuin sivilisaatioon, ja siihen saat sitä kautta niitä kavereita. Pystytäänkö me kaupunkina jotenkin tukea sitä? Esimerkiksi harvoin maahanmuuttajat tulee isot rahat taskussaan, että voitaisiin tukea meidän seuroja
jotta he voi alentaa heidän kausimaksuja tai jopa antaa niiden ilmaiseksi harrastaa se ensimmäinen vuosi, että me saadaan ne mahdollisimman nopeasti sinne mukaan. Valtuutettu Klamin puheenvuoro, että kaupunki kun tukee vieläkin, että harjoitusvuorot on junioreille ilmaisi, on erin tärkeää, että ne kausimaksut pysyvät edes kohtuullisina meidän paikallisille joukkueille ja seuroille. Ja sitten se, että koulusta ja ennaltaehkäisevää ja sitä tarvitaan. Tehdäänkö me kuntana tarpeeksi, että me ennaltaehkäistään sitä? Totta kai resursseista kaikki on kiinni niin kuin aina, mutta esimerkiksi kohta tulee valtuustoaloite, jossa sanotaan, että no nyt näitä kouluvalmentajia ei tarvita. Ei tietenkään, se ei ole ratkaise koko hommaa, ei missään tapauksessa, mutta olisiko se ollut askel oikeaan suuntaan? Mä uskon, että on. Tehdäänkö me taas, kun tulee talousarvio ja tehdäänkö me siellä taas, leikataanko jotain taas kouluilta? En tiedä, se nähdään sitten, mutta jotain meidän pitää niin kuin tehdä myös kuntana. Aina voidaan vaan, että no ei ole rahaa, ei ole rahaa, ei ole rahaa. No ei ole rahaa ja sitten näitä ongelmia tullaan ja sitten puhutaan hienoa litanioa täällä, että ennaltaehkäisevää ja sitten kun aletaan tekemään sitä ja sitten kun tehdään tätä, kyllä me voidaan tarttua tuumasta toimeenkin ja toivottavasti tartutaan nopeammin kuin myöhemmin, koska sitten tämä lumipallo voi vyöryä aika isoksi. Kiitos. Kiitos Michael. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Soares. Kim, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ihan lapasyöttö nyt Sipakoville, eli mainitsen sinut tässä. Puheenjohtaja päättää sitten antaako vai eikö. Mutta joo, siis 2015, niin kuin Sipakov muisti hyvin, niin perussuomalaiset oli ensimmäistä kertaa hallituksessa ja heti tuli se 20 000 turvapaikanhakijaa rajan ylitse. Se oli ihan kiva sankaritarina omalta kohdalta tässä totta kai. Mulle jäi kuitenkin epäselväksi, niin mikä se asian pihvi oli siinä puheenvuorossa, että rivien välistä pystyi lukemaan kaikenlaista, mikä oli varmaan tarkoituskin, mutta faktaa tai todellisia toimenpide-ehdotuksia ei kyllä niin kuin minusta siinä tullut. Ja miten niitä toimia voidaan tehdä, jos ei tehtäisi toimenpideohjelmiin. Ja mitä tulee poliisin resursseihin, niin niitäkin voi katsoa, jos haluaa, että mitkä hallitukset niitä on leikannut tuossa niin kuin taannoin. Ei sitten mainitsin toisenkin, eli Juho Eerola puheenvuorossa myös ymmärtää, että kotouttamista ei ehkä pitäisi edes tehdä, koska kerroit, että oma kokemuksesi joskus 15 vuotta sitten oli semmoinen, että siitä ei ollut välttämättä hyötyä. Ja tässä esittelytekstissä mainittiin niin kuin toiseen suuntaan, että siitä on hyötyä. Etkä ollut löytänyt tälle mitään niin kuin faktaa, vaikka olit etsinyt. No, heti puheenvuorossa jälkeen googletin, 5 sekuntia meni aikaa. Ensimmäinen tulos oli, että hallituksen esitys vuodelta 2022, jossa mainittiin työ- ja elinkeinoministeriön selvitys, josta tuo lainaus suoraan on. Siitä löytyi myös lähde. Hämäläinen, Pesola, Sarimäki, 2015, kotouttamissuunnitelmien vaikutukset maahanmuuttajien lasten koulutusvalintoihin, Helsinki, Edita Publishing. Mä voin laittaa sulle linkin tämän jälkeen. Kiitos. Kiitos Kim. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Herranen. Henri, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Aikamoisia puheita täällä on ollut. Yksinkertaisesti tuohon on pieniä ratkaisuja. Ja itse näen, että korjaavat toimenpiteet tulee lähteä jo varhaisiasta lähtien. Yksinkertaiset asiat, kuten toimiva ja viihtyisä lähialueen elinympäristö, ovat osatekijänä miten ja missä nuoret esimerkiksi käyttävät vapaa-aikaansa. Näen, että Kotkassa on vuosi vuodelta enemmän näitä niin sanottuja katujen lapsia. Syy tähän on, että lapsilla ja nuorilla ei ole riittävästi tiloja tai paikkoja, tai sitten ne joka paikasta häädetään pois. Olen huolissani muun muassa lähileikkipaikkojen vähentämisestä. Näiden merkitystä vähätellään, tai ainakin tällaiselta tuntuu, kun katsoo lakkautettavien leikkipuistojen listaa ja niihin kohdistuvien kunnossapidon leikkauksia. Kustannusten, jotka ovat suhteellisen pieniä tämän kaupungin muuten holtittomassa rahankäytössä. En pyydä, vaan vaadin, että kaupunki kiinnittää huomiota erityisesti lasten ja nuorten huomioimiseen jatkossa. Kiitos. Kiitos Henri. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Mielonen. Joona, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja pitää kiittää Henri Herrasta erittäin hyvästä puheenvuorosta. Jengi- tai nuorisorikollisuus on viime vuosien aikana ollut mediassa hyvin paljon ja herättänyt myös allekirjoittaneesta tosi paljon huolta. Ja hallitukselle kiitos siitä, että tähän asiaan ollaan puuttumassa. On hyvä muistaa ja ymmärtää, että ongelman taustalla löytyy samat juurisyyt, kuten juurettomuus, eriarvoisuuden kasautuminen, alueiden eriytyminen ja mittavat sosiaaliset ongelmat. Ja tähän ongelmaan, kuten jengirikollisuuteen,
Ei ole olemassa mitään yksinkertaista, pysyvää, helppoa hokkuspokkusratkaisua. Kyse on monellakin tapaa yleisen yhteiskunnallisen ilmapiirinkin peilikuvasta. Jos kyse olisi vain niin yksinkertaisesta asiasta kuin vaikka vain maahanmuutosta, että ratkaistaan asia sillä, että rajat kiinni ja problem solved, kun täällä on annettu ymmärtävä, niin tällöin jengirikollisuutta ei Suomessa olisi ollut ennen näitä mittavia siirtolaisliikkeitä. Ja jos me aletaan keskittymään pelkästään tällaisen niin kuin yhden piirteen syyllistämiseen, niin me hukataan ne juurisyyt, mihin meidän pitäisi puuttua. Mun mielestä on hyvin ikävä kuulla, että täällä joidenkin mielestä toisen taustaltaan erilaisen jengin väkivalta ja rikollisuus olisi jotenkin hyväksyttävämpää. Täällä on jo kehaistu liivijengejä niin sanottuina parempina rikollisjengeinä. Maahanmuuttajat saapuessaan ovat usein valtaväestöön nähden heikommassa sosioekonomisessa asemassa ja siten ovat riskissä syrjäytyä ja jengiytyä. Tätähän ei kukaan kiistä. Jengiytymisen taustalla on samat juurisyyt taustasta riippumatta. Moni on jo täällä sanonut, että puheita riittää, mutta nyt tarvittaisiin niitä toimenpiteitä. Ja pakko se on sanoa, että hallituksen toimenpiteet on täydessä ristiriidassa tämän ohjelmatyön tavoitteen kanssa. Kun katsoo sen talouspolitiikan suurta linjaa, ovat sen toimet nimenomaan juurettomuutta, eriarvoisuutta ja sosiaalisten ongelmien lisäämistä. Tässä meidän esittelytekstissä on mainittu suoraan näin, että kuntien työn näkökulmasta toimenpiteet kohdistuvat kotoutumisen ja työllisyyden edistämiseen, nuorisotyöhön, opetustoimeen ja perheiden laajamittaiseen tukemiseen, johon sisältyy myös päihdetyö. Siispä talousarviokokous, kun meillä taas tulee eteen, niin siellä sitten punnitaan taas kerran, että ymmärretäänkö me pitää huolta nuorten ennaltaehkäisevästä toiminnasta, vai lähdetäänkö me taas niihin juustohöyläpolitiikkaa leikkaamaan nuorilta lapsilta. Kiitos Joona. Ja ennen kuin Juhan Pardi saa puheenvuoron, niin annan puheenvuoron nuorisovaltuuston edustajalle Anni Kurjelle. Anni, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja muut läsnäolijat. Vaikka Kotkan kaupungin juniorivuorojen maksullisuusasia ei ole ollut tapetilla pitkään aikaan, on asia silti ajankohtainen. Sillä liikuntapääkaupungiksi julistautuneessa Jyväskylässä, jossa alle 18-vuotiaiden harjoitusvuorojen maksuttomuudesta luovutaan jo syyskuun aikana, osana miljoonien eurojen leikkauksia. Nuorisovaltuusto vetoaa kaupunginvaltuustoon ja toivoo, että taloutta tasapainottaessa pidetään huolta siitä, että Kotkan kaupungin tiloissa järjestettävät juniorivuorot säilyy maksuttomana, koska muuten harrastusmaksut väistämättä kasvavat ja voivat heikentää nuorten mahdollisuutta harrastaa lajia erityisesti pienikokoisissa seuroissa, joissa maksut jakaantuvat hyvinkin pienien osallistujamäärien kesken. Tällöin riski nuorten nuoriso- ja jengirikollisuudelle kasvaa, kun nuorilta tippuu pois merkittävä arjen tukipilari. Kiitos. Kiitos Anni hyvästä puheenvuorosta, ja omiin korviini ei ole kuulunut sellaista tietoa, että nämä liikuntapaikkavuorot tulisivat maksulliseksi, että tämä on ainakin lohduttava tieto tällä hetkellä. Mutta jatketaan puheenvuoropyyntöjä. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pardi. Juhan, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos hyvistä puheenvuoroista, ei vähiten nuorisopuheenvuorosta. Meillä on paljon eriarvoisuutta, muutakin kuin taloudellista eriarvoisuutta tässä yhteiskunnassa. On hyvä, että kaupunginhallitus on tuonut tämän esityksen keskusteltavaksi tänne kaupunginvaltuustoon. Tässä on puheenvuoroja kertynyt ja kertyy vielä minun jälkeenkin. Hallituksen ohjelmassa niin tietysti silloin kun rikollisuutta esiintyy, niin siihen pitää puuttua. Ja siihen ei paljon auta muut kuin repressiiviset ja rangaistustoimenpiteet. Mutta tässä ohjelmassa on paljon muutakin. Tässä kiinnitin huomiota sellaisiin sanoihin, asiasanoihin kuin ennaltaehkäisy, varhainen puuttuminen, monialainen yhteistyö, poikkihallinnollinen yhteistyö. Kaikkinensa meidän pitäisi itse kukin omalta kohdaltamme yrittää parantaa tämän yhteiskunnan ilmapiiriä, yhteisöllisyyttä, inklusiivisuutta, hyväksyä erilaisuutta
Sitä kuitenkin on, ja sitä on muutakin kuin pelkästään taloudellista erilaisuutta. Tämän halusin sanoa. Siitä ei ole kovin kauaa, vuonna 1902 tämäkin kaupunginvaltuusto muutti kielensä ruotsista suomeksi, ja hyvin ollaan pärjätty. Kiitos. Kiitos Juhan. Ja seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Klemola. Riitta, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ja myös omasta puolestani kiitos kaupungin hallitukselle, joka toi tämän paperin tänne, valtuutetuille myös. Koska se on tuotu meille, niin tietenkin mietitään sitä ja pitäisi, että mitä me niin kuin valtuutettuna voisimme tehdä. Tässä on ollut paljon hyviä, hienoja puheenvuoroja, samaa mieltä useat ovat useimmista asioista. Ennaltaehkäisystä on moni puhunut, ja se on myös tärkeää, että pienet teot merkitsevät. Ja näiden hienojen pitkien puheiden jälkeen niin yksi esimerkki tästä elokuuta Kotkasta kaupungin toiminnasta. Siellä oli perhetapahtuma Karhulan torilla, Vauto-auto nuorisotyön tekijöineen oli siellä. Oli aika monta työntekijää, ja se oli siis perjantai-ilta noin kello 19. Ja mä tietenkin jututin sitten, kun Hanna-Kaisa pyysi sinne tutustumaan vielä, ja autoon, vaikka olin kyllä käynyt sisässä aikaisemminkin. Ja kyselin tätä työaikaa, eli milloin tämä nuorisotyöntekijöiden työaika sinä iltana päättyisi, ja hämmästyin, kun sain kuulla, että kello 21.00 perjantai-iltana, koska yötyö olisi liian kallista. Tämä on semmoinen pieni konkreettinen esimerkki nyt sitten ennaltaehkäisystä, mitä me voitaisiin tehdä, esimerkiksi muuttamalla sitä työaikaa niin, että näillä työntekijöillä olisi mahdollisuus myös olla töissä myöhäisiltana ja yöllä, kohdata niitä ongelmanuoria, koska silloinhan ne ongelmat ehkä puhkeavat selvemmin. Että tässä voisi olla jotain korjauksen paikkaa. Kiitos. Kiitos Riitta. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Nikkinen. Mika, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tykkäsin etenkin Arttu-Petteri Klamin ja Michael Pounchin puheista, ja harrastus on todellakin yksi hyvä mahdollisuus tähän kotoutumiseen, ja se, että kaupunki sitten mahdollistaa sen, että on edulliset nämä kustannukset niin harrastaa just nämä salivuokrat ja muut, se on erittäin tärkeää. Sitten haluan tuoda toisen näkökulman, että tässä oli tällä viikolla Helsingin Sanomat uutisoi, että perussuomalaiset pyrkii vähentämään kiintiöpakolaisten ottamista muslimimaista ja ottamaan heitä sen sijaan kristillisistä maista, kertovat useat Helsingin Sanomien lähteet. Tämä on aivan oikein tämä. Nimittäin minä olen itse tehnyt 10 vuotta vähävaraisten keskuudessa leipätyötä, ja siellä oli paljon ulkomaalaistaustaisia, on oppinut tuntemaan sieltä sitten eri lähtökohdista ja eri maista tulleet, oli kristitty ja ei-kristittyjä, niin siellä on monia tällaisia, mitkä on tullut sitten pakolaisina, niin ei välttämättä ollut kristitystä maasta, mutta oli kristitty, hän joutui lähteä sieltä pakoon, koska oli sitten henki uhattuna, ja
he on kotoutunut. Minä tunnen muutaman, niin on tuolla Koksissakin tällä hetkellä töissä. Siellä on työpaikka ja perhe, on kotiutunut todella hyvin tänne. Mutta sitten on myös näitä toisia esimerkkejä, mitkä ei ole kotoutunut, ja monesti ne on sellaisia, on muslimimaista ja heillä on ihan eri kulttuuri, ja se on vaikea sopeutua tänne länsimaalaiseen kulttuuriin. Esimerkiksi tilastot kertoo, että näistä ulkomaalaisten tekemistä seksuaalirikoksista, niin aika usein se on henkilö, joka on tullut arabimaasta tai muslimimaasta. Kiitos. Kiitos Mika. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hurtta. Pia, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Toimenpideohjelma on sinällään hyvä ja kattava. Olisin vastannut valtuutettu Eerolan ihmettelyyn siitä, että hän ei löytänyt tätä tutkittua tietoa tästä kotoutumissuunnitelmien vaikutuksista, mutta valtuutettu Soares kerkesi tähän jo vastaamaan. Täällä on käyty äärimmäisen hyvää keskustelua köyhyyden sosiaalisista vaikutuksista, ja uskon, että ei varmaankaan näiden ulkomaalaisten jengiytyvien osalta niin tämä kotoutumissuunnitelma ole lainkaan se ainut oikea tie säilyä kaidalla polulla. Viittaan valtuutettu Mielosen puheenvuoroon hallituksen toimista ja juurisyistä. Ja kyllähän se köyhyys on ihmiselle kaikkein se nujertavin tekijä. Ja ehkä meidän pitäisi siitä pitää kiinni, että meillä olisi mahdollisimman vähän niitä siihen köyhyyteen joutuvia lapsia ja nuoria. Ja meillä on taannoin tässä Ylellä käyty keskustelu nuoriso- ja jengirikollisuudesta. Olisiko ollut A-Talk tai joku vastaava, ja siellä Poliisihallituksen poliisitarkastaja Konsta Arveliin totesi, että sosiaalipolitiikka on parasta kriminaalipolitiikkaa. Ja ehkä päätän puheenvuoron tähän. Kiitos. Kiitos Pia. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Brask. Niina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Oli ihan pakko ottaa tässä nyt vielä yksi puheenvuoro sen takia, kun sain olla mukana nuorisotoimen illoissa 3 perjantai-iltaa, ja tosiaan niin kuin valtuutettu Klemola sanoi, niin työaika loppuu kello 21 ja siihen loppuu sitten toiminta siellä kentällä niin sanotusti. Se, mitä siellä perjantai-iltana näki ja kuuli, niin oikeastaan alleviivaan sitä, kun nuorisolta kysyttiin, että mitä he kaipaavat, niin se tilat oli se ensimmäinen vastaus. Sitten he toivat julki sen, että on paljon yksinäisyyttä, yksinäisiä ihmisiä, ja kyllä sitä koulukiusaamistakin sitten vielä ilmenee, vaikka meillä minkälaisia ohjelmia tässä olisi. Mutta kun kävin Kouvolassa Lehdokissa, niin se oli ehkä kaikkein, tämä on nyt rumasti sanottu räikein, mutta siellä näkyi tämä monikansalaisuus kaikkein selviten. Ja siellä oli todella monta eri kansalaisuutta, mutta he olivat sulassa sovussa ja siihen kannustettiin. Joten kyllä mä sanoisin, että tämä kotoutuminen on äärettömän tärkeää ja se lähtee sieltä lasten ja nuorten varhaisesta kehityksestä, miten me suhtaudutaan kanssaihmisiin, miten me opetetaan Suomen lakiin, miten me toimitaan Suomessa, miten me arvostetaan ihmisyyttä ja ihmisiä ja miten tärkeitä ne ystävyys ja ystävyyssuhteet on. Nämä nuorisotoimen toimet, mitä tehdään joka puolella, niin Kotkassa, Haminassa kuin Kouvolassa, puhun nyt maakunnallisesti, ne on niin tärkeitä ja upeita juttuja, että mun arvostus nuorisotoimen työntekijöitä kohtaan nousi 100%. Mä oon todella liikuttunut, mitenkä he työstävät näitä asioita, ja se on parasta ennaltaehkäisyä, että jalkaudutaan sinne nuorten pariin, se ei tekisi yhtään huonoa meille kaikille käydä katsomassa sitä nuorten ja lasten elämää. Siellä oli aika nuoriakin lapsia. Ja siellä näkyy myös se kirjo, tämä köyhyys, mistä Pia puhui, niin se näkyy selkeästi siitä, että eri asuinalueilla
on hyvin erilaisia lapsia ja nuoria ja hyvin erilaisessa elämäntilanteessa. Ja jos ei näitä perheitä ja lapsia tueta, niin sitten me ollaan täällä jengirikollisuustiellä. Kiitos Niina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Frilander Paavilainen. Eeva-Liisa, ole hyvä. Puheenjohtaja, tässä puheenvuorossani näkökulma on itse asiassa oppiminen ja koulutus, koska tutkimusten mukaan työnteko ja koulunkäynti on semmoiset merkittävät kotoutumiseen liittyvät kysymykset. Toisen asteen ammatillinen koulutus on ehkä se ikävaiheessa se sellainen rajapinta, jossa esimerkiksi nyt kysymyksessä olevaa jengiytymistä saattaa tapahtua, jos ei ole kiinteästi hyvä kontakti siihen toisen asteen koulutukseen. Kattelin, kun meillä käsiteltiin edellisessä pykälässä niitä kotoutumista, niin katselin, että miten Suomessa ollaan tämä kotoutuminen otettu hanskaan oppimisen näkökulmasta. Ja sieltähän löytyi ihan tuore kotoutumiskoulutuksen opetussuunnitelman perusteet vuodelta 2022. Eli kun esimerkiksi meillä täällä Kotkassa maahanmuuttajanuoret menevät meidän toisen asteen koulutukseen, niin esimerkiksi nyt Ekamilla on täällä valmiit sävelet olemassa, että mihin asioihin pitää tässä kotoutumisessa koulutusjärjestelmässä kiinnittää huomiota. Ja ne asiat ovat niin, että oppilaitoksessa on tietyt sisäistetyt arvot. Helsingin Sanomissa haastateltiin erästä maahanmuuttajaa, joka oli selviytynyt aivan hienosti tästä omasta polustaan, niin hän sanoi, että koulussa oli yksi opettaja, joka oli hänestä erityisesti kiinnostunut ja kiinnitti hänen oppimiseen huomiota ja huomasi, että hänellä on potentiaalia ja tuki sitä, jonka kautta hän sitten selvisi tästä oppimispolusta tosi hienosti eteenpäin. Myös täytyy kiinnittää huomiota siihen, että perheet myöskin opiskelevat esimerkiksi suomen kieltä. Minulla on esimerkki oman opettajuuden aikana, kun aikoinaan tuli Vietnamin pakolaisia ja meillä oli tuolla ammattikorkeakoulussa sairaanhoitajaksi opiskelemassa tämmöinen tyttö, joka oli tullut pienenä lapsena Vietnamista tänne Suomeen, niin kysyin, että osaako sinun perheesi suomen kieltä. Hän totesi, että kun äiti on kanssakäymisessä muiden ihmisten kanssa, niin äiti on oppinut, mutta isä ei ole moneen vuoteen liikkunut kotoa yhtään mihinkään eikä osaa suomen kieltä yhtään. Eli kyllähän nämä kaikki tekijät, joita tässä on kiinnitetty huomiota, mihin on kiinnitetty huomiota, niin ne ovat ne, jotka ruokkivat siitä kielen oppimista ja joka kaiken kaikkiaan kerta kaikkiaan edistää sitä kotoutumista. Siellä opetussuunnitelmassa, joka on erittäin merkittävä ja hyvä apu, jota voi muokata niin tietysti koulukohtaisesti aina siihen kontekstiin, jossa tämä nuori sitten on tai mikä koulu on olemassa, niin siellä kiinnitetään huomiota nimenomaan näihin arvoihin, kieliopintoihin ja sen oppimisen ohjaukseen. Kiitos. Kiitos Eeva-Liisa. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Sipakov. Samuli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. I'm back. Eräs nimeltä mainitsematon valtuutettu kysyi minulta toimenpide-ehdotusta liittyen tähän vuoden 2015 turvapaikanhakijahässäkkään. Se oli 200 virkamiehen mielestä se, että laitetaan rajat kiinni. Se olisi auttanut myös paljon moneen muuhun. Käytännössähän rajat vuonna 2015 ja 2016 oli sen 6 kuukauden aikana kiinni. Tullin, raja ja poliisin autot olivat poikittain ajokaistoilla ja sieltä ei tullut yksikään läpi ilman valvontaa. Tosin se valvonta kesti vain sen 100 metriä siihen Tornion järjestelykeskukseen ja sitten se valvonta loppui. No, myös huumausaineet, siis kovat huumeet, osittain loppui Suomesta, joka teki taas sen, että huumausaineiden katukauppahinta nousi ihan merkittävästi, joka tarkoitti taas sitä, että nämä päihteiden monikäyttäjät ja monien päihteiden käyttäjät, suurkäyttäjät, alkoivat tekemään sitten pahempia rikoksia ja enemmän rikoksia, niin että saivat rahaa niihin kallistuviin huumausaineisiin. Parhaimmillaan meitä oli samassa työvuorossa, jos lasketaan poliisi, tulli ja raja siellä Tornion pienessä kaupungissa, 200 virkamiestä. Se tarkoitti myös käytännössä
paikallisen kenttäjohtajan mainitsemana tällaisen asian, että sieltä loppui täysin rikollisuus. Kauppaliikkeissä ei käynyt yhtään näpistäjää tai ainakaan jäänyt kiinni. Rattijuopumukset loppu kokonaan, koska valvonta oli aivan siis tajutonta. Kotikeikat loppu täysin, eli perheväkivalta. Tosin siitä ei vaan ilmoitettu hätäkeskukseen, että totta kai siellä turpiin sai sitten puolin ja toisin kotona. Mutta ikävä kyllä, näin se vaan menee. Mutta sitten asia, mikä ei liity ollenkaan maahanmuuttoon eikä ulkomaalaistaustaisiin nuoriin. Haminassa oli muistaakseni pari vuotta sitten valojen yö tapahtuma, mikä aiheutui aikamoinen rettelöinti siitä, kun siellä nuoret riehu. En tiedä, onko se jostain YouTubesta otettu vai mistä, mutta poliisipartio kun meni keikalle, valtaväestöön kuuluvat suomalaiset nuoret piirittivät sen poliisipartion usean 10 nuoren voimin. Ja esimerkiksi kun poliisipartio oli herättelemässä juoppoa puiston penkiltä, niin tämä saartorengas tiivistyi poliisipartion ympärillä. Voisiko tätäkin sanoa jonkunlaiseksi jengeytymiseksi? Sitten kun oltiin ihan iholla poliisilla, ei käyty siis kiinni, ei sanottu mitään. Yhtäkkiä alettiin heittelemään kivillä ja kaikilla astaloilla ja esineillä poliisia, revittiin poliisiautosta kilvet ja poliisit joutuvat lähtemään karkuun. Mutta siinä ei puhuttu kyllä maahanmuuttajista yhtään mitään. Kiitos. Kiitos Samuli. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Eerola. Juho, ole hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, kommentoin muutamaakin puheenvuoroa, mitä tässä on illan aikana sanottu edelliselle puhujalle, jonka nimeä en mainitse, niin vastaan, että liittyen siihen Tornion tilanteeseen, niin Suomen nykyinen hallitus tekee niitä toimenpiteitä, joita Suomen silloinen hallitus vuonna 2015 jätti tekemättä liittyen maahanmuuttoon. No maahanmuuttajuushan ei nyt tietenkään tee kenestäkään rikollista, nuorisojengiläistä tai mitään muuta, se on täysin selvä, mutta se mikä on kuitenkin osoitettavissa on, että kaikissa maissa, joissa tämän tyyppistä jengiongelmaa on, ovat nämä lähtijät juuriltaan suunnilleen samoista maista. Kaikista Euroopan maissa, joissa tätä ongelmaa on, niin nämä tulijoiden vanhemmat on about samoista maista. Ja sitten kun katsotaan niitä maita, joista näiden vanhemmat on aikanaan näihin Euroopan maihin muuttaneet, niin siellä lähtömaissa se pyssyttely on jopa vielä hirmuisempaa kuin mitä Tukholman lähiöissä. Eli kyllä sillä kulttuuritaustalla jonkunnäköinen syy-seuraussuhde näyttää olevan. No sitten oli puhetta, todella hienoa puhetta moneltakin valtuutetulta siitä, että kuinka lasten ja nuorten tämä harrastustoiminta on semmoinen, mikä integroi ja pallon perässä on hyvä pyöriä ja kotoutua. Mutta sitten on ollut ihan varma, kuulinko oikein vai miten siinä sanottiin, mutta puhuttiin, että pitäisi olla ilmasta tai halvempaa tämän harrastamisen, mutta toivottavasti ei tarkoitettu sitä, että nimenomaan maahanmuuttajilla olisi halvempaa tai ilmasta. En näe järkevänä sitä, että etnisillä perusteella sitten olisi eri hinnat eri lapsille. Ymmärrän, että jos tulotaso on se kriteeri, että vanhempien tulotason mukaan olisi eri, mutta että se olisi kategorisesti, että vaikka maahanmuuttajataustaisilla olisi halvempi kuin suomalaistaustaisilla, koska se ei varmaankaan sitten näitä etnisiä suhteita kuitenkaan sitten paranna. No sitten nopeasti tsekkasin näitä hyviä vinkkejä, hyviä linkkejä, mitä valtuutettu Soares minulle mainitsi, ja yksi olikin, tai silleen se oli tuttu, että mä olin sen tosiaan lukenut, mutta se, minkä takia mä en sitä ollut noteerannut, niin täytyy tutkia itse asiassa tarkemmin se ihan totta ja hyvä, jos se on tilanne muuttunut, mutta mun mielestä siinä tutkimuksessa siinä viitattiin lähinnä tälleen pakolaistaustaisena ja humanitaarisin syyn ja tällä lailla tulleisiin maahanmuuttajien lapsiin, joille sitten on vanhemmille aikanaan tehty se kotouttamissuunnitelma. Sitten tämä esittelyteksti, mihin me itse taas viittasin, niin siinä puhutaan maahanmuuttajista niin kuin yleisesti. Ja meidän jopa tässä valtuustossa ja jopa perussuomalaisten ryhmässäkin on sellaisia valtuutettuja, joiden toinen vanhempi tai joku on jostain ulkomailta tänne aikana tullut, eikä ole tehty mitään kotouttamissuunnitelmia heille, ja ovat jopa niin hyvin elämässään menestyneet, että ovat tänne valtuustoon päätyneet, ja muissakin ryhmissä näitä henkilöitä täällä on, niin kun meillä tulee maahanmuuttajia muistakin syistä kuin tällaisia pakolaistaustaisena ja humanitaarisena, niin heille ei ole tehty välttämättä aikanaan näitä kotouttamistoimenpiteitä, niin heidän lapset ovat kuitenkin menestyneet paremmin kuin ne, joille näitä on tehty. Mutta sen allekirjoitan, että varmaan pakolaisperäisillä tämä pätee. Kiitos. Kiitos Juho. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Posti. Pekka, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Otsikko on ennaltaehkäisy.
Ja tässä on nyt tullut aika paljon hienoja puheenvuoroja. Jos se siitä olisi kiinni, että me puhumalla tämä asia saataisiin kuntoon, niin se olisi varmasti ollut jo ajat sitten kunnossa. On pakko sanoa ennaltaehkäisystä. Muutamat valtuutetut, peukutan heitä, Arttu-Petteri Klami ja Michael Bounds puhui harrastuksista. Aivan loistava homma. Harrastus tietyssä iässä on paras nuorisovakuutus. Tän on sanonut jo aikaisemmin. Se vie pahimman iän yli hyvä harrastus, oli se sitten mikä tahansa. No sitten valtuutettu Johan Pardi, erittäin hyvä lause. Jos oikein kuuntelin, niin toisten hyväksyminen. Ehdottomasti toisten hyväksyminen. Ja Riitta Klemola, pieniä tekoja. Joskus vuosia sitten olin mukana ensimmäisen luokan vanhempainillassa ja siellä kokenut opettaja valisti huoltajia, että jos ikinä on mitään asiaa, kriittistä asiaa koulusta, älkää puhuko sitä aamupalapöydässä tai ruokapöydässä. Ottakaa yhteys kouluun, mutta älkää puhuko lasten kuullen niistä asioista. Tämä sama asia koskee juuri tätä syrjäytymiskuvioa ja vieraita ihmisiä, kun oppilaita tulee eri maista, niin ehkä ei kannata puhua huoltajat siellä ruokapöydässä näistä asioista. Nämä on niitä pieniä tekoja, toisten hyväksymisiä. Ei oikeastaan muuta. Kiitos. Kiitos Pekka. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Montonen. Tiina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Minäkin haluaisin korostaa nimenomaan sitä, että tämä on ehkäisemiseksi ja torjumiseksi tämä ohjelma. Tietysti on tosi tärkeää, että me tiedetään, mitä maailmassa tapahtuu, mitä Helsingissä tapahtuu ja suurissa kunnissa, mutta meidän varmaan pitäisi myös keskittyä siihen, mitä tässä kunnassa tapahtuu tämän asian suhteen. Ja sinänsä, kun on nyt eri puolueiden puheenvuoroja kuunnellut siitä, miten niin kuin lapsia ja lapsiperheitä voisi tukea, niin voin sanoa, että olen ilahtunut siitä. Meillä alkaa kohta kuntastrategiatyö ja talousarvioa valmistellaan jo pitkälle, niin tehdään sitten näistä puheista tekoja. Näin toivon. Mutta ensimmäisenä kohtana tässä pitkässä ohjelmassa on varhaisen vaiheen tuki lapsille, nuorille ja perheille. Ja se on ihan todellakin se asia, millä parhaiten voidaan ennaltaehkäistä sitä, että lapset tippuvat ja jo vaikkapa päiväkotivaiheessa tai koulussa tai ammatillisessa koulussa, kun tuki tulee ajoissa ja itsetunto nousee ja pärjää elämässä. Tietysti on myös tärkeää se, että mitä seuraa siitä, jos tehdään huonoja tekoja. Mutta täällä on hyvä kohta kuntien työn näkökulmasta. Toimenpiteet kohdistuvat kotoutumisen ja työllisyyden edistämiseen. Ja nyt tiedetään, että TE-toiminta on päätymässä kunnille vuodenvaihteessa, mutta myös rahoitus on vähenemässä. Eli tarvitaan koko seudun tärkeää tukea sille, että ihmiset saisivat työtä ja pärjäisivät sillä saralla. Ja kotoutumisen etenkin tietysti täytyy koko ajan tehdä työtä. Täällä on myös nuorisotyö. Ja se, mitä minä olen kuullut nuorilta, niin on se, että he toivovat myös, että eri-ikäisille nuorisotalot olisivat enemmän auki. Ja siinä on meille jo ihan hyvä talousarviokohde. Sitten täällä on myös opetustoimen ja perheiden laajamittaiseen tukemiseen, johon sisältyy myös päihdetyö. Ja jotenkin itse ajattelen, että päihteiden käyttöön liittyy myös sellaista rikollisuutta, mihin nuorten toivoisi, etteivät he joudu mukaan. Ja myös siitä
pitäisi paljon enemmän ehkäisevänä toimena puhua. Mutta hyvä ohjelma sinänsä, mutta toivottavasti me painotamme jatkossakin ennaltaehkäisyä. Kiitos Tiina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Iivonen. Tommi, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Aina kun meillä puhutaan nuorista ja lapsista jossakin muussa tilanteessa kuin talousarviokokouksessa, niin meillä on paljon puheenvuoroja, meillä on hienoja lupauksia, meillä on kaikki on huolissaan puolueesta riippumatta, jotain pitäisi tehdä. Sitten kun mennään talousarviokokoukseen, niin jotenkin se siellä sit se unohtuu, mikä on äärettömän surullista ja jotenkin jopa ehkä kaksinaamasta. Minun pelottaa tämä oikeistopolitiikka siinä mielessä, että tuossakin todetaan monta kertaa, että ennaltaehkäisevä, perheitä tukeva, kaikki niin kuin alussa jo tehtävä on äärettömän tärkeää. Ja sitten sitä tilannetta koitetaan korjata sillä, että kovemmat rangaistukset, enemmän poliiseja, rajat kiinni ja noin. Ei se hyvänen aika niin toimi. Silloin kun tarvitaan poliisia, niin me ollaan jo myöhässä siinä hommassa. Se on tehtävä paljon aikaisemmin se työ. Meillä ei pitäisi yksikään nuori joutuu jäämään yksin, jota kautta se radikalisoituu kyllä ennemmin tai myöhemmin johonkin. Ihan siitä huolimatta on se sitten mistä tahansa tänne tullut tai täällä aina asunut. Se mitä me tarvitaan ihan oikeasti, ja nyt meillä on siihen mahdollisuus, kun me tehdään uutta kaupunkistrategiaa. Tämä harrastaminen on äärettömän tärkeä ja hyvä juttu. Se on monessa kohtaa jo tullut. Meidän pitää muistaa, että ei pelkästään liikunta, kaiken näköinen harrastus, olkoon se teatteri, musiikki tai vaikka ne mopot siellä. Se on loistava aina, kun me saadaan nuoret tai vaikka meidät aikuiset johonkin yhdessä tekemään jotain. Yhteisöllisyyttä me tarvitaan. Meidän on turha osoittaa, että vika on tuolta tai tämä kuuluu poliisille tai tämä kuuluu koululle tai jolle. Tämä kuuluu meille kaikille. Ja me ei pystytä tuolle hallituksen pelottaville päätöksille, mitkä eriarvoistaa enemmän kuin yksikään hallitus tähän asti aikaisemmin. Sille me ei voida täällä mitään. Mutta me voidaan sille, että me tehdään tästä kaupungista yhteisöllisempi kuin missään muualla. Pienillä jutuilla tukemalla kaikkea ja ennen kaikkea sitä, että me lähdetään tonne kentälle. Me voidaan täällä puhua hienoja ja luvata suuria, mitkä sitten siinä talouskokouksessa unohdetaan, milloin niistä oikeasti päätetään. Mennään tonne, tehdään valtuutetuista se nuorten iltaryhmä, joka tuolla pyörii. Meidän pitää tehdä jotain, eikä etsiä, että kenelle tästä nyt syy kuuluisi sitten. Kiitos. Kiitos Tommi. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Kriinari. Leena, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät läsnäolijat. Nykyisen hallituksen ohjelma haluaa varmistaa oppilashuollon saatavuuden. Kuitenkin määrärahat pienenevät ja supistukset ovat arkea koulumaailmassa. Tämän ohjelman esittelyssä todetaan, että tarvitaan hallinto- ja ammattikuntarajojen ylittäviä toimenpiteitä. Tämä on hieno asia. Iso tiedonsaantiongelma kouluissa on se, että terveydenhoitaja ja kuraattorit eivät saa oppilaskohtaisia tietoja Wilmasta, koska kuuluvat hyvinvointialueen henkilökuntaan, eivätkä kunnan. Useat kunnat ovat tehneet kuitenkin päätöksen, joka oikeuttaa terveydenhoitajien ja kuraattorien pääsyyn Wilmaan. Kotka ei. Tämä päätös auttaisi nuoria saamaan apua nopeammin, eikä maksaisi mitään. Olen jutellut asiasta kansliapäällikkö Lönnforsin kanssa ja tiedän, että Kotkassa on paljon puhuttu tästä asiasta ja toivottavasti pohditaan edelleen niin, että saataisiin tähän positiivinen päätös. Tämä olisi sitä varhaista puuttumista parhaimmillaan. Kiitos. Kiitos Leena. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja.
hieman melkein kaduttaa, että kaupunginhallituksessa toivoin tämän tiedoksi valtuustolle. Mutta en kuitenkaan pahoittele, koska tärkeää keskusteluahan täällä on käyty, mutta itseäni halusin vielä ottaa puheenvuoron, kun alkoi häiritsemään se, että tässä todellakin puhutaan toimenpideohjelmasta nuoriso- ja jengirikollisuuden ehkäisemiseksi, ja tuntui, että täällä oli aika monta puheenvuoroa, jotka ajattelivat niin, että kunhan vaan tietynlainen maahanmuutto lopetetaan, niin ei ole nuoriso- ja jengirikollisuuttakaan. Ja se kuulostaa minusta tosi suorastaan vastenmieliseltä, koska tosiasiahan on niin, on jo monet yhteiskuntatieteelliset tutkimukset ja teoriat intersektionaalisuudesta ja niin poispäin osoittaneet, että mitä useampi ominaisuuspiirre tai taustatekijä ihmisellä on, joka asettaa hänet jollain tavalla heikompaan tai vaikeampaan asemaan, sitä vaikeampi hänen on integroitua, sitä herkemmin hän syrjäytyy siitä valtaväestön ikään kuin standardista tai normista. Jotenka jos nyt karrikoiden sanotaan, että olet eri värinen kuin valtaväestö, sinulla on eri uskonto, olet köyhempi, olet vasenkätinen, homoseksuaali, jotakin tällaisia. Mitä useampi tällainen asia, sitä vaikeampi on integroitua siihen, mitä se massa edustaa ja enemmistö. Ja silloin on ihan päivän selvää, niin kuin valtuutettu Nikkinen tuossa tuntui toivovan, että otettaisiin mieluummin kristittyjä kuin muslimeita, niin tietenkin muslimeilla on keskimääräistä vaikeampaa integroitua, koska heidän uskontonsa edustaa vähemmistön uskontoa. On tietysti helpompi integroitua, jos mitä enemmän sinulla on asioita, jotka edustavat sitä enemmistön näkökulmaa. Mutta pitäisikö tällä perusteella sitten jättää muslimit ottamatta maahan, jos he syystä tai toisesta tänne tulevat, niin minusta se kuulostaa aika takapajuiselta ja entisaikojen toiminnalta ja ainakaan sivistysvaltion toiminnalta. Kiitos. Ennen kuin annan Samulille puheenvuoropyynnön, niin valtuutettu Hyyryläinen oli itse mennä sille samalle tielle, mistä hän syytti muita äsken, eli tähän maahanmuuttoasiaan. Niin keskustellaan nyt tämä yksi puheenvuoro vielä siinä, näköjään 2 tästä otsikon aiheesta. Ole hyvä, Samuli. Kiitos puheenjohtaja. Aloitan nyt hieman käänteisesti tämän ja vähän niin kuin vastaan valtuutettu Hyyryläiselle. Mutta kyllä se nyt rehellisesti sanottuna ja suoraan sanottuna on niin, että jos Suomen eduskunnassa ei olisi yhtään perussuomalaista kansanedustajaa, niin yksikään perussuomalainen kansanedustaja ei kännipäissä ampuilisi tuolla Helsingin keskustassa. Mutta se on myös niin, että jos Suomessa ei olisi yhtään maahanmuuttajaa, niin täällä ei olisi yhtään maahanmuuttajan tekemään rikosta. Mutta sittenhän se tarkoittaisi taas käytännössä sitä, että 100% rikokset olisi valtaväestön tekemiä. Ikävä kyllä näin se menee, ja tämä on ihan totta. Mulla ei ole mitään maahanmuuttajia vastaan. Mä olen itsekin ulkomailla syntynyt ja tumma ihonen, jos sitä nyt joku on vielä tajunnut, niin sitten kannattaa jättäytyä pois seuraavissa vaaleissa. Tai sitten toisen kautta lähteä ehdolle. Mutta tämä on ollut hyvää keskustelua, mutta niin kuin aluksi tuossa sanoin, niin se ei auta, että me keskustellaan ja puhutaan, kun näihin kaikkiin toimenpiteisiin tarvii rahaa. Niihin tarvii resursseja. Ja niin kuin Iivonenkin sanoi, niin sitten kun me ollaan päättämässä siitä talousarviosta, niin sitten me unohdetaan tämä asia. Se on kyllä ihan totta. Et minä olen kyllä henkilökohtaisesti täysin samaa mieltä kuin täällä vasemmisto ja vihreät, mutta maahanmuutosta ollaan täysin eri mieltä. Kiitos, Jahar Taalat. Minä olen puhunut. Kiitos, Samuli. Ja seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Suores. Kimmo, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Joo, Hyyryläiselle kiitoksia, että toit tännekin saliin, että on tärkeä aihe. Ikävä kyllä tämä nyt meni enemmän maahanmuuttokeskusteluksi ja sitten kotouttamiskeskusteluksi, mikä totta kai on joillekin puolueille se polttoaine, se maahanmuuttovastaisuus ja siitä maahanmuutosta aiheutuvat ongelmat. Eli silloin totta kai se kotouttaminenkin on ikävä juttu, koska silloin niitä ongelmia olisi vähemmän ja oman puolueen polttoaine häviää sitten kun tuhka tuuleen. Mutta toivottavasti tosiaan, niin kuin aikaisemmatkin puhujat ja jotkut sanoneet, että siinä kohtaa kun sitten päätetään rahoista talousarvion kohdalla, niin kaikki puolueet tässä salissa muistaa sitten, että sitä rahaa tarvitaan lisää tähän, jos oikeasti halutaan niin kuin parantaa tilannetta, eikä se ole vain puheita täällä. Kiitos. Kiitos, Kim. Ei enää pyydettyjä puheenvuoroja. Ihan loppukommenttina itse haluan sanoa nyt, ja jonkun verran, tai oikeasti aika paljonkin on
valtuutettu Iivosen kanssa samaa mieltä siitä, että ennaltaehkäisevyyttä tarvitaan, mutta nyt kun meillä on talousarviokokous tulossa ja on puhe ollut näistä ennaltaehkäisevistä toimista, mitkä voisi auttaa tämän nuorisorikollisuuden ehkäisemiseksi, niin me tarvitaan myöskin tätä talousarviokokousta varten ennaltaehkäiseviä keskusteluja. Ja mun mielestä se ei nyt ollut välttämättä tässä, koska mitään ehdotuksia ei tullut, mutta kannatan sitä, että pidetään ennaltaehkäiseviä puheenvuoroja ennen talousarviokokousta, mitkä voisi olla ne oikeat keinot, millä tätä voitaisiin edesauttaa. Nyt päätän keskustelun aiheesta ja kaupunginvaltuusto merkitsee asian tiedoksi. Seuraava pykälä, pykälä 112, eron myöntäminen kaupunginhallituksen varajäsenen tehtävästä ja hyvinvointilautakunnan jäsenen tehtävästä sekä uusien jäsenten valinta. Ja on tällainen moniosainen päätös. Eli ensin kaupunginvaltuusto päättää myöntää Joy Aallolle eron kaupunginhallituksen varajäsenen tehtävästä. Avaan tästä keskustelun, ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten myönnetään ero. Ja seuraavaksi nimetä kaupunginhallitukselle uusi varajäsen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan tästä keskustelun. Valtuutettu Sipakov, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kotkan perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää kaupunginhallituksen varajäseneksi Kimmo Duffa. Kiitos. Kiitos. Ehdokkaita riittävä määrä, joten Kimmo Duffa nimitetään kaupunginhallituksen uudeksi varajäseneksi jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Asia loppuun käsitelty. Myöntää Joy Aallolle eron hyvinvointilautakunnan jäsenen tehtävästä. Avaan tästä keskustelun, ei pyydettyjä puheenvuoroja. Ja nimeää hyvinvointilautakunnalle uuden jäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan tästä keskustelun. Ja puheenvuoropyyntö valtuutettu Sipakov. Samuli, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Sama ryhmä esittää hyvinvointilautakunnan varsinaiseksi jäseneksi Niina Mustonen. Ja koska Mustonen on toiminut tähän asti hyvinvointilautakunnan varajäsenenä, niin hänen paikalleen varajäseneksi Vesa Häkkinen. Kiitos. Kiitos Samuli. Ehdokkaita riittävä määrä ja nimetään Niina Mustonen hyvinvointilautakunnan varsinaiseksi jäseneksi jäljellä olevaksi toimikaudeksi ja hänen tilalleen varajäseneksi Vesa Häkkinen. Asia loppuun käsitellään. Seuraava pykälä, pykälä 113, vastaus valtuustoaloitteeseen kouluvalmentajia koulun tiloihin. Päätösehdotus kuuluu, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen kouluvalmentajia Kotkan kouluihin. Avaan keskustelun. Puheenvuoropyyntö valtuutettu Iivonen. Tommi, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tässä nyt oikeastaan on yksi esimerkki siitä, että puheet on hienoja, mutta sitten kun tarvitaan nuorisolle rahaa, niin sitä ei sitten oikein löydy. Tähän perusteluihin me nyt joutaa tyytyy ja hyväksyy se, ei siinä mitään. Täällä on vaan nousee, täältäkin tämä on vastattu, että tällä hetkellä Kotkan opetustoimeen kohdistuvat kaupungin taloudelliset leikkaukset uhkaavat tai ainakin vaikeuttavat jo lakisääteisen opetustehtävän toteuttamista. Joten tässä kohtaa mielelläni haluaisin muistuttaa, että kun me sitä talousarviokokousta sitten käydään, niin meidän koulut on nyt jo helisemässä. Kiitos. Kiitos Tommi. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Seison sinänsä tuon vastauksen takana, kaupunginhallituksen vastauksen. Mutta haluaisin ihan vain kommentoida, kun tässä valtuutettu Iivonen tämän ja aiemman pykälän kohdalla näistä resursseista, niin ehkä jatkossa, kun teillä selvästi on vilpitön halu, ja olen kiitollinen siitä, niin tehdä panostuksia koulutoimeen ja opetustoimeen, niin kannattaisi ehkä tehdä sellaisiin resursseihin panostuksia, mistä sieltä on leikattu takavuosina reippaasti, eikä aina yrittää kehittää jotain uutta menetelmää ja uutta työkalua. Että siellä on nyt esimerkiksi maan hallituksen toimien vuoksi niin resurssiopettajat lähes kokonaan Kotkasta lopetettu ja opettajat kovasti toivoisivat tällaista resurssia lisää. Ei muuta, kiitos.
Kiitos Antti. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto merkitsee tiedoksi vastauksen valtuustoaloitteeseen. Pykälä loppuun käsitellään. Seuraava pykälä 114, vastaus valtuustoaloitteeseen moottoritien melusuojaus melusaastuttamisen lopettamiseksi. Ja asia käsitelty kaupunkirakennelautakunnassa ja valtuusto merkitsee rakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen tiedoksi. Avaan keskustelun. Ei pyydettyä puheenvuoroja, joten pykälä loppuun käsitellään. Pykälä 115, valtuustoaloitteet. Itselle ei ole tullut tietoa yhtään valtuustoaloitteesta ja avaan tästä keskustelun. Ei pyydettyä puheenvuoroja, joten päätän pykälän käsittelyn tähän. Ja samalla päätän kokouksen ja kiitän valtuutettuja aktiivisesta keskustelusta. Kiitos. Meinasin